Tervepä taas pitkästä aikaa YouTuben puolella. Tuolla tuli edellisen Windows 10 videon kommenttia, että olisi mielenkiintoista kuulla, mikä on nykyään tämä käyttökokemus on tässä Windows 10 parissa. Ja kohta tosiaan se alkaa olemaan 7 kuukautta siitä Windows 10 julkaisusta silloin aikanaan. Ja silloin heinäkuun lopussa sen videon pihalle sain tehtyä. Ja kautta vähän, onko mitään paljon muuttunut, tai mitä muistaisi nyt ainakaan, mitä silloin aikanaan tuli puhuttua siinä videolla. Mutta tämä on oikeastaan nyt pikainen katsaus, minkä näköinen tämä nykyään on. Windows 10 Pro-versio tosiaan, eli Professional. Eli ihan ensin starttimenu, tämän näköinen nykyään oletuksena vähän korkeampia. Olisikohan jotain ton näköinen ollut. Ja koko ajan nyt pystyy muuttamaan mieleisekseen ainakin tiettyyn pisteeseen asti ja pystyy myös laittamaan, että on koko ruudulla niin kuin Windows 8 kanssa. Itse tykkään pitää ihan tämmöisen pienen ja muutaman olennaisen applikaation siellä sitten menussa. Kaikki sovellukset löytyy täältä aakkosjärjestyksestä kansioiden alta tai ihan tollasenaan. Xbox löytyy sieltä, ei saa asennettua pois, tai uudelleen asennettua, tai no poistettua, parempi termi ehkä. Asetukset, tämän näköinen nykyään tämä moderni ohjauspaneeli. Toki tämä perinteisempikin löytyy täältä, missä löytyy sitten ehkä vähän enemmän noita säätövaraa. Otetaan vaikka noin tuohon rinnakkain vielä. Ja tosiaan tässä uudesta menusta, niin update tosiaan tänne siirtynyt. Muuten taittaa suurin osa löytyy ihan täältä. Ei välttämättä ehkä yhtä selkeästi. Ainakin paikotelle ehkä selkeämpi löytyy sitten täältä. Täältä löytyy sitten ehkä noita vähän syvällisempiä asetuksia, että pystyy paremmin hallitsemaan käyttäjätilejä sun muita. Update tämän näköinen lisäasetuksessa pystyy sitä, että haluaako ilmoituksen vai automaattisesti uudelleen käynnistää koneen. Ja tässä toi voisi olla ihan mielenkiintoinen, kun ottaa ton muidenkin tuotteiden päivitykset. Katso, mitä sieltä sitten tulee ensi kerralla. Ja täällä on sitten, miten päivitykset toimitetaan, että täältä todennäköisesti haluaa ottaa ton tapin pois päältä, ettei lähetä muihin koneisiin. Tosin tää vissiin lähinnä paikallisverkkoon. Tosin internetin tietokoneisiin, eikä en tiedä kuinka paljon sitä lähetetään muuallekin sitä Windows Updateja vähän tuolla peer-to-peer-toiminnolla tai toiminnallisuudella ehkä enemmänkin. Defenderi löytyy tuolta, jos haluaa sitä käyttää. Itse käytän tuo F-Securea. Mäkin toistaiseksi toiminut ihan hyvin. Varmuuskopiot totta kai ja palauttamiset, aktivoinnit. Tosin itsellä aktivoitu ihan automaattisesti. Tosiaan tää on kytketty tähän meikäläiseen rautaan, kun Windows 8 päivitin tähän. Ei tarvi sen kanssa itse paljon pelleillä. Kehittäjän ominaisuuksia löytyy. Nämä on vähän, ei välttämättä siinä peruskäyttäjälle niin olennaisia. Mukauttaminen jonkin verran pystyy värejä vaihtamaan. Nämä nyt lähinnä liittyy tähän starttimenuun. Osan pystyy tuolla vanhaan tyylin mukautuksenkin puolettaan. Näköjään saman menun se tuosta näköjään avaakin. En ole täällä kympin puolella tuon oikean klikin kautta oikeastaan tänne mennykkään. Mutta pystyy tosiaan korostusvärin, kun automaattisesti tai ihan itse tuosta. Automaattisesti tulee näköjään punainen tuosta taustakuvan mukaan tosiaan. Ja aloitusvalikon värin ottaa pois tai päälle läpinäkyvyyden. Ei mitään oikeastaan ihmeellisempää siinä. Ja itse käyttökokemus melko hyvin menut toimii. Tuosta kas toi aikaisempi väri tuosta vaalean sininen, tai no, normaalin sininen ehkä tarkemminkin. Järjestelmäpuolet tosiaan löytyy noita samoja, mitä tuolta perinteiseltäkin ohjauspaneelin puolet löytyy. Virta, viran käyttö, samat mitä oikeastaan täälläkin oli. Tosi tässä on nämä lisäasetukset, niin ne heittää sitten ihan tänne samaan ikkunaan. Ehkä ihan kaikkea tästä uudesta ohjauspaneelista ei vielä löydy. Ehkä sitten tulevaisuudessa kaikki siirtyy tuohon, ken tietää, todennäköisesti. Tosin ainakin henkilökohtaisesti tykkään
tämmöistä perinteisemmästä enemmän, mutta milloin se Windows ja Microsoftin kehitystiimi on käyttökokemusta asiakkaalta kysellyt. Näin. Joo, toihan hyvin tuntuu pelittävän. Joo, tää tästä voi katella kukin tarpeensa mukaan, mitä haluaa laittaa pois. Tosin tietosuojasta varmaan kannattaa vähän näitä katsoa, että mitä haluaa olla oletuksena sitten täällä päällä, että miten noi Windowsin softat sun muut saa sitten käytellä. Ja täällä on tosiaan nää kamera, mikrofoni, niin kyllä nämä OBSt sun muut nautussysteemi, niitä saa käyttää, että ne on lähinnä Cortanaa ja OneNotea sun muuta varten sitten, jos niitä haluaa käyttää sillä tyylillä. Esimerkiksi jos on puheohjattavat komennot lähinnä, että tuolta saa pois tai päälle tarpeen mukaan. Ja tosiaan tuosta Cortanasta ja muutakin puhesysteemistä, että suomenkielisessä Windowsissa sitä ei tosiaan vieläkään ole esille, että henkilökohtaisesti sitä haluaisin käyttää, mutta ehkä joskus Cortana tännekin tulee. Mutta tosiaan, jos jonkun englanninkielisen Windowsin hommaa, niin sitä saa sitten käytellä, jos näin tahtoo tehdä. Ja yksi mikä tähän Windows 10, siellä on tosiaan tuli, mikä ainakin Linuxissa ja vissiin OSX:ssäkin on jonkin aikaa jo ollut. Nämä virtuaalityöpöydät, eikä tässä nyt pystyy katsoa, mitä nykyisellä työpöydällä on. Voidaan listata tuosta uusi ja siirtyä sitten niiden välillä, jos tahtoo. En tiedä, mikä täällä maksimi tällä hetkellä on, mutta aika monta näköjään niitä voi olla. Voisi teruksilla tai keskihiiripainikkeella niitä sammutella tuosta. Tai ihan mukava lisä, etenkin jos on vain yksi monitori, niin helpompi sitten ehkä vähän hallita noita työtehtäviä, jos tarvitsee sitten tehdä. Ei tarvitse tämän taskbarin niin paljon sitten turvautua välttämättä. Tämäkin vissi joku pikänäppäin löytyy, mutta en ole sitä vielä tarvinnut. En ole sitten tutkinutkaan niin pitkälle. Ja mitä sitten toimivuuteen? Tämä asennus on melko tuore, tuossa viime viikolla asensi uudelleen. Vähän vaihdelleen Linuxia, Windows 7.8 ja käytellyt tässä koneella, niin kovin pitkään ei ole mikään käyttössä kerralla pysynyt, mutta viimeisin asennus ihan hyvin on toiminut updateista, tai no asennuksesta ensimmäisiin päivityksiin ja softan asennukseen asti. Ja ajurit sun muut, tässä on ihan niinku muillakin Windowsilla aika pitkälti, kun avallataan se oikea versio sieltä laitevalmistajan sivulta tai mistä nyt tykkää niitä latallakoon. Ja osa softwaresta tietenkin niin ei välttämättä niin hyvin Windows 10 toimi, lähinnä just noiden sentiten ohjelmiston kehittäjän takia. Esimerkiksi itse mitä on käyttänyt siellä on täällä tuossa Sony Vegas Prota, niin siellä tämä versio 13 ei ole päivitetty oikein kunnolla tänne Windows 10 vissiin vieläkään, elikkä siinä ei toi näyttöön ohjaajan kiinnitys oikein pelitä niin kuin aikaisemmissa Windowsissa vieläkään. Tosin Vegasilla tai Sonylla on joku uudempikin tämä videoeditointisofta, niin siinä saattaisi olla asiat eri tavalla. Adoben kanssa en osaa sanoa, miten hyvin toimii, todennäköisesti on päivitetty vähän paremmin. Kumminkin tätä vähän isompi asiakaskunta sieltä löytyä, niin vähän pakko se hoitaa. Joo. Mitäköhän tämä muuhun voisi mainita vielä? Katsellaas. Tosiaan kansion hallinta aika sama mitä Windows 8, jos 8 on käyttänyt jo 7 kanssa. Varmaan aika hyvin pärjäät. Muutamia saattaa muutoksia olla, hieman eri paikoista löytyy, mutta tärkeimmät löytyy ihan samalta paikoilta. Tuolta pääsee ihan järjestelmän tietoihinkin. Mikä on aika samannäköinen, mikä 7 ja 10, että täällä on ne etäasetukset sun muut, mitä voi sitten säätää, jos haluaa. Tosiaan, julkaisussa oli vähän erinäköiset vissiin nämä ikonitkin. Ne on nyt vähän päivittynyt paremman näköisiksi tai ehkä enemmänkin yhteneväisiksi. Niin se oli vähän, ei niin, jos sen voisi järkevästi sanoa, kaikki ikonit ei ole ihan välttämättä saman tyylisiä, niin nyt on paljon parempi tuo tilanne. Käytetään tommoista vähän flättityyliä, mikä on ihan ok ratkaisu omasta mielestäni. Linuxin puolella niin silloin tällöin on samantyylisiä koneja käyttänyt, niin tottunut sitten siihen. Roskakodet sun muut löytyy kaikki.
Ja sitten ehkä vähän tähän ristiriitaisempaan tilanteeseen, mikä Windowsin kanssa nyt on tullut, kun tosiaan tämä itse käyttökokemus se on ihan hyvä. Jos on aikaisempikin Windows ei käyttänyt, niin varmaan aika nopeasti tämänkin siitä rupeaa handlaamaan kyllä. Et tosiaan nämä tietosuojahommat. Että yrkeet nämä Windows ja Microsoft keräilee noita käyttäjädataa aika paljon. Osa niistä saa pois ja noista omista asetuksista ja sitten osaan tarvii noita kolmannen osan puolen kaiken maailman ohjelmistoja. En ole itse niitä jaksanut latailla, niin en osaa sanoa kuinka paljon niistä oikeasti hyödyntää, mutta ilmeisesti aika paljon saa sieltä sitten pois niitä laitettua. Ja lähinnä nämä aktivointiin liittyvät pyynnöt ja mitä updateiin tarviikaan. Ja sielläkin on aika monta tuhatta pyyntöä vissiin menee yön aikana niidenkin kautta. Mutta tosiaan jos yksityisyydestään haluaa pitää erittäin erittäin tarkkaa huolta ja ei halua tästä markkinointidataa sun muuta sinne Microsoftille, niin työkaluja löytyy siihen ihan kolmannen osapuolen taholta sitten. Tai niihin kannattaa sitä tutustua, jos näin tahtoo tehdä, mutta ilman niitäkin kyllä pärjäilee. Se on vaan, ja miten itsestä sitten tuntuu, haluaako kuinka paljon sitä antaa sitä dataa sinne isolle amerikkalaiselle yritykselle. Ja lähinnähän näistä osaa sinne markkinointipuolelle taitaa mennä, että myös sitä kuluttajakäyttäytymistä sun muuta. Ja muuten oikeastaan tässä ei taida mitään erikoisempaa olla. Jatkovideon voi vielä tehdä, jos jotain oikein tarkkaa haluaa nähdä Windows 10. Tosiaan kysyjä oli ostoaikeissa, niin haluaisi vähän nähdä tästä nykyisestä käyttökokemuksesta. Joo, no pikaisen näyttää vähän tosta, minkä näköisiä tääkin nämä verkkopuolet on. Löytyy nämä verkkoasetukset, VPN sun muut, jos haluaa niitä käyttää. Datakäyttökin tosiaan löytyy täältä, että jos haluaa sitä tarkkailla, niin... Ja toi ei varmaan ollut kovin hyvä esimerkki, koska ohjauspaneeli siinä sitten kaatu jostain syystä, mutta datakäyttö tosiaan tuolta näkyy. Tai kovin usein tuota kaatumista ei kyllä itse nyt tullut, että toi nyt tämän asennuksen ensimmäinen tollanen. Tää äänestykset samanlaiset mitä aikaisemminkin, ei mitään uutta. Uuteen tietenkin tää toimintokeskus. Tänne tulee kaikkea ilmoituksia sun muita. Ja tähänkin voi sitten säätää, että kuinka paljon haluaa niitä ilmoituksia sinne, jos haluaa niitä käyttää. Ja tässä oikeastaan varmaan kaikki ne tärkeimmät pointit ainakin, mitä nyt itselle tulee mieleen, mutta heittäkää sinne kommentteihin, jos jotain tarkentavaa kysymystä vielä on. Mutta tosiaan suurin osa ohjelmistosta varmaan toimii ihan ongelmitta. Veikkaisin näin, eli jotain outoa softaa, mitä ei ole päivitetty vuosiin. Ja muuten ihan työkoneen on pätevä kalu kyllä, ainakin näin pöytäkone käytössä. Ja kai se vissiin läppärilläkin on, en ole läppärillikin Windows 10 vielä käyttänyt. Ei ollut tarvetta, että itse on läppäripuolella ihan Linux-miehiä sitten. Mutta tosiaan kommentteja kenttään saa heittää kysymyksiä ja yritän sitten kykyni mukaan vastailla niihin. Ei mulla oikeastaan muuta tähän hätään. Hyvät viikonjatkot kaikille. Moikka moi!